so I can shoot for the star beam, yeah. So I can shoot for the star beam, so I can shoot. Huomenta Suomi. Roadtrip alkakoon. Eli tosiaan tänään lähdetään pienelle roadtripille. Tietenkin Volvo kuljettaa meitä. Katsojat on paljon pyytänyt roadtrippiä, joten tänään me tullaan. Mihin me ollaan menossa? Ensimmäisenä lähdetään ainakin Turkuun. Tietenkin. Ja sen jälkeen luultavasti Pori, mutta siitä ei ole vielä ilmoitettu kenellekään. Saa nyt nähdä, mihin päädytään, mutta Volvo kuljettaa ja me lähdetään. Siis täällä on lunta. Vai mitä tää on? Joten minkä takia mä joudun hyppää? Ja me ollaan silti menossa Uhluun, kelakkaa. Kyllä tietty Uhlu. 14 metriä, sieltä olisi tarkoitus vetää 360 kartsa. Ja jos meikäläinen hyppää, niin se on budha. Tää on sairasta. No niin, nähdään Uhlus. Let's go. Tää on oikeesti maailman tyngin roadtrippi, koska tää on vaan kaksi kaupunki. Ei voi mitään, koska ei aikataulut riitä. Mun ei pitänyt eikä päästä mihinkään, mutta... Mutta tässä ollaan kuitenkin. Niin, jatketaan. Tankki on tyhjä. Mä sanoisin, että mä oon tätä. Tietenkin kahvi, sitä ei lähdetä minnekään. Joo. No niin, matka kohti Uhlua alkaa. Uhluhan on todella tunteikas paikka mulle, koska mun ensimmäinen YouTube-video on Uhlus kuvattu. Ne ja Knapinka. Kyllä. Joo. Käykää katsoa se video. Se on mun eka video ikinä, siitä on joku 3 vuotta. Toi on kyllä varmaan aika nostalgia. Joo, tässä on oikeesti tunnettu. Ei näy mitään. Täällä on oikeesti kunnon sumu, mutta sit kun kuvaa, niin näkyy vaan tie. Mutta täällä oikeesti ei minä nähdä niinku kunnolla, kun niin sumusta. Nyt on kyllä ihan. Vessa tauko tähän väliin. Sami tosiaan soitti äsken, ja jos kaikki menee hyvin, mennään huomenna uuteen kaupunkiin uimahalliin. Suunnitelmat vähän muuttuu aina, mutta kuuluu tähän road trip meihin. Let's go! Ja Uhlun tiellä ollaan. Siinä lukeekin Uhlu, jos näkyy. Apua! Pakko myöntää, että vähän jännittää toi hyppy. Varmaan aika kylmää vettä. Mut onks se niin, että louhoksien vedet ei oo niin kylmää kuin järvi? Ne on kylmämpää varmaan, ne on pohjavettä. Mut hei hyvät ihmiset, muistakaa tilaa kanava tässä vaiheessa, koska sit kun on 20 000 täyteen, niin 20 metrin kartsaa. Me tehdään se ihan varmasti. Vai tehdäänkö? Joo, vähän. Let's go! Uhlu, täällä ollaan. Tää paikka aina vaan vetää puoleen. Uudestaan ja uudestaan. On tää kyllä kaunis paikka, pakko myöntää. Aika korkealta näyttää. Niin paljon videoita, että musta tuntuu, että mä oon ollut täällä, vaikka mä en oo ollut. Mandela-efekti niinku ihan. Ehdottomasti yksi Suomen parhaita louhoksia. Vähän vaan liian mainstream ehkä, mutta kannattaa tulla tälleen lokakuun puolesvälis. Niin ei oo kyllä ketään muita täällä paikalla, että saa ihan vapaasti kyllä hyppää, jos siltä tuntuu. Kuka sieltä tulee? Moro! Moro. Joo, korona tervehdys. Nino. Sä oot kyllä hullu eijä. Palitellaan asti. Täällä on 5 astetta lämmin vissiin. Tyyliin. Sit lähdetään hyppää. Oho. No niin, täällä siis kuvataan Fly-kuuloke mainosta ja nyt olisi tarkoitus hyppää. Mikä fiilis? Mulla on siis... Tää kylmyys on jotain sanoinkuvailematon. Täällä on ihan sairaan kylmää. Tää näyttää, että täällä on lämmintä kun kattoo. Mm, korkein 360 kartsa tähän mennessä. Drone on ilmas. Kaikki on valmis. Veksi on ready. Tää on valmis. Sit lähdetään hyppää. Tää on sairasta! Lately I've been low down, losing all control. Henny with the soda, I've been on a roll. Life been taking toll, I just wanna roam. I've been running from them bad days, tryna take it slower. Party on occasion, that should ease the weight off my shoulders. Yeah, I said we only getting older. Yeah. Kiitos Uhlu, jälleen kerran. Kiitos Veksi. Hyvä setti. Tää oli hyvä setti. No niin, siellä seurataan Veksiä, mennään syömään. Nyt on eka kohde takana Uhlu. Parit hypyt vedettiin molemmat. Ai että tuntuu hyvältä virkistää. Oli mun korkein 360 kartsa ikinä. Ja niin on korkein budha, eiks ollut? Oli. Sellainen juttu, että täällä on lohiloa tarjolla, jos Turusta ootte, niin tota... Anteeks, maistuisko tällainen juoma? Siitä ope. Kiitos. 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 Noin. Joo, no niin kiitos. Kiitos. Ei mitään. Oh, tää tuntuu kyllä kiva antaa ihmisille. Pidetään iloa. Maistuu, maistuu. Maistuu, maistuu. Sanoisinko, että... Maistuu. Kiitos Veksille, oli oikein hauskat kuvaukset ja hauska nähdä vähän miten TikTok-ammattilainen noi hommat oikein tekee. Päästiin vähän oppia. Ja... Seuraavaksi pitkästä aikaa Karibian kylpylä. Ai että. Miksei se vois vaan... Kiitos äijä! Mitä jätkä? Ihan hyvä. Turun kovimmat äijät mestoilla. Kappaletta niitä. Kova. 3 kappaletta. Karibia. Karibia. Maistuu. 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 No niin, eka lähdetään vähän pulikoimaan sitten. Let's go!
lopeta. Kiitos Karpia. Let's go. Oi joului. Joulu, tunnelmaa Turkuun. Olisikohan tää hyvä lopettaa? Oi joulu. Ei näköjään vielä. Onks tää Turku? Tää on joo Turku. Oikeas paikas ollaan. Onks tää Turku? On. Yes. Hei, anteeks. Hello, täällä ylhäällä. Onks tää Turku? Joo. Yes. Yes. Kiitos. Onks tää Turku? Todennäköisesti. Yes. Onks tää Turku? On. Eikä lähdetä kohti uutta kaupunkia. Joo. Seuraavaksi. Kiitos Turku. Kiitos Turku! Kiitos! Suomen parhaat patongit löytyy Kupittaa sitten. Sen mä lupaan tän. Mä tuun Tampereen Turkuun näitten patokien takia välillä. Ihan vaan tän takia. Joo. Ei mistään muuta saa näin hyvin. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Nyt on se hetki tässä matkalla, mitä me ollaan molemmat odotettu. Kattokaa sinne. Älkää luulko, että tää on joku Prismapatokin. Ei todellakaan. Nyt tosiaan ollaan matkalla uusi kaupunkiin tapaamaan vanha kunnon Sammi. Mennään uuden kaupungin uimahalliin. Katsotaan, jos saadaan siellä kuvattua jotain. Toivottavasti saadaan. Mitäs Sami? Kiitos. Kaikki hyvin. Mitä Siiri? Ihan hyvä. Hyvä. Täällä ollaan. Kerran piti tulla. Morjesta. Moi. Täällä ollaan uuden kaupungin uimahalli. Täällä on liukumäki ja hyppytornit samassa altaassa. Edes ikinä on se, että mä näen sut joskus. No nyt sä näet. Pisa taas. Wave. Look. Why you mad? Get to the bag. Niggas long face, duck a case, get the cash. I've been living fast, still far from average. Real talk, all this shit is right outside what I imagine. Young, black and raspy, cash me with a labby. Young nigga make the slap that make her body do magic. Won't stop till my bank account magnets. Looking like I'm still running paper routes backwards. Money bags, no advance, snap back like a rubber band. Pretty thing with a suntan, make it bounce back when she do the dance. Caught my song, we supposed to pick. See your things through a different lens. Living fast, only one chance. Never pants, I redo the plans. Right? I practice what I preach. They lie up, put her out my way, then get lost to see. Not sure what you wanted, but I'm what you need. I know my high just started, but I hit a peak, yeah. Joo, ja se oli pojakin. Mä tunnen ton. Mä tiedän, mä olin joskus käynyt. Kiitos paljon. Moi moi. Kiva nähdä. Samoin. Ensi kertaan. Moikka Siiris, moikka Sami, moro. Dippi nuggetten kanssa. Mitä sä suosittelet? Joku paprika tai kurkkumajoneesi. No otetaan chili. Heikki Salmelalle kiitokset tästäkin ruoasta. Täällä ollaan Porissa ja Yyterissä. Viimeinen kohde. Laitetaan Akon tonne ja sitten vedetään vähän voltteja hiekalle. Tätä oikeesti on otettu paljon. Tää on melkein tämän matka huippukohta. Jaksitte näitä kantaa ja te otettiin skeittilauta ja katsotaan mitä käy. Sinne vaan mäkeä ihan kunnolla. Siellä Akon lenteli oikein kunnolla. Kyllä toi vähän auttoi, kyllä toi vähän auttoi meitä. Ja ai että alkaa näyttää hyvältä. Täällä lähdetään menemään Akonin kanssa Yyterin dyyneillä. Kohta päästään näkemään sellaisia hyppyjä, että ei ole ennen ehkä nähty. Tupla side olisi ainakin tarkoituksena mulla. Kaikkea sitä kyllä tekee niin näitä juttuja eteen. Pääsee vähän hyppimään, mutta kyllä se on aina sen arvosta. Ei voi olla totta! Kuka on täällä? Eero Halppanen. Helppanen, moro. Mitä äijä? Ei mitään, mä tulin suoraan. Hyvä, tulit. Sit sä aina yllättää. Älä nyt kun... Siinä pistetään ländiin valmiiksi täällä. Onks lämmin? Todella lämmin. Puolitois kuukautta joulua ja tällainen meininki. Hyvä Eero. Kiitos Yyteri. Kyllä tää oli vörtti, vaikka vähän on kylmä ja nopea, mutta tupla backi, tupla side, tupla fulli. Ja... Kiitos Eero, että tulit. Kyllä me kaivattiin sua. Oli ihanaa, kun tulit. Miten se kuvaa? Oho.
Tästä pieni muisto Yyterille. Nää asukat jää tähän. Tällainen ryhmäali. Mä oon semmonen herkisteli aina. Se oli siinä. Tää on ottanut ja antanut, niin kuin nämä matket aina. Ihmiset, muistakaa pitää homma aitona ja... Mitä mun piti sanoa? En mä muista. Mut tää on sairasta. No niin, moro. No moro. Kyllä tää oli sairas matka. Kiitos kaikille, kiitos Beksi, kiitos Sami, kiitos Miska, kiitos Piko, kiitos Eero, kiitos Siiri. Kiitos kaikille, ketä oli mukana tässä matkassa. Vaikka tää oli vähän lyhyt, vähän tynkä roadtrippi. Aikataulu tuli vastaan, ei voinut mitään, mut oli sitäkin hauskempaa. Ja nyt tilaa kanava, muista tehdä sen. Me halutaan 20 000 tilaa täyteen. Ja sen jälkeen me tehdään 20 metrin kartsat. Nyt tilausnappi, paina tykkäystä. Joo, kavereille ja seuraa meitä vaikka IG:ssä, TikTokissa. Kyllä te tiedät, kiitos kun katsoit. Ja se on moro! Aika kova.